äänimaailma on tärkeä osa videoita, ja mobiilivideoihin voi ääniefektejä tuoda täysin ilman piuhoja mobiilisti. Käytämme tässä iPadilla freesound.org-palvelua, iDownloads Plus Pro-sovellusta ja iMovie-sovellusta. Avaa iDownloads Plus-sovellus ja kirjoita sovelluksen selaimeen freesound.org. Freesoundista löydät tekijänoikeusvapaita ääniefektejä, joita voit vapaasti hyödyntää omissa tuotoksissasi. Palvelu vaatii kirjautumista, jonka teet helposti kohdassa Register. Kirjaudu sitten omilla tunnuksillasi palveluun. Nyt voit hakea efektejä. Me haluamme nyt takkatulen ääntä, joten kirjoitan hakusanaksi Fireplace. Valitsen lisenssiksi Creative Commons 0, jolloin voin käyttää ääniefektiä juuri kuten haluan. Tämä lisenssi ei vaadi edes efektin tekijän nimeämistä tuotoksessa. Äänen tyypiksi kannattaa valita MP3 tai WAV, mutta MP3 on pakattu tiiviimpään muotoon ja vie vähemmän tilaa. Sitten voidaan kuunnella efektejä. Ja kun valinta on tehty, painetaan kohdasta Download. Ja valitaan Download As. Nimeä ääniefekti. Laitetaan nyt takka. Ja tallenna se file-kansioon. Noin. Nyt löydät ääniefektin File Managerista. Sitten paina I. Ja valitse Open With ja iMovie. Nyt voit valita videon, jonne haluat viedä äänen. Kuunnellaanpa, sopiiko se meille. Hyvin sopii. iMoviessa voit muokata äänen voimakkuutta ja kestoa. Pidempi äänitallenne voi pudota videon alkupäähän vihreänä palkkina. Paina silloin oikean alareunan 3 pistettä ja valitse siirrä etualalle. Näin pääset siirtämään ja muokkaamaan äänileikettä.